levittää sinne Niemelälle. Tämä lukee kumminkin hyvin Ukkola. Simpsenkä hyvin pieni kantapää seinä siihen Ukkolalle. Ukkola levittää Jibrinille. Jibrin. Adebowale levittää Säilylle. Säily hakee oikean jalan laukaisua etukulmasta. Se oli mielestäni jo kolmas ihan ok maalintekopaikka kotijoukkueelle, mutta maalit ne antavat vielä odottaa itseään. Kohta 20 minuuttia pelattu Harjulla. JJK Jyväskylä OTP tilanteessa 0-0. Loikkanen, hyökkäävä keskikenttäpelaaja, rakentaa siinä tilannetta ja jalka vapaaksi ja laukaus, joka tosin jää pehmoista. Adebowale tiputtaa sen alaspäin Ukkolalle. Ukkola Hietala, pystyykö pitämään Sarkkiselle. Sarkkinen ei kumminkaan nyt lähde etenemään, ottaa verkon siitä vierestä verkona ja syöttö pysähtyy Ukkolaan. Toista, mutta Babatunde Vusun valmentama joukkue voitti tänään todella tärkeän kotiottelun. Herkules nimenomaan kaatui 1-0. Katsotaan tämä. Luoma. Vähän välillä näyttää tämä. No, katsotaan tämä hyökkäys. Ibiomia koodenää, pallo pelataan ja Ibiomi tähän ehti. Ibiomi kääntää keskustaan. Taka-alueelle, siellä on Jibrin päivystämässä, mutta joka on itse asiassa venäläispelaaja. Tähän maailman aikaan tietysti aika mielenkiintoinen yhtälö kaiken kaikkiaan. Ponomarenko. Säily tekee pystyy juoksua, Adebowale tarjoaa omaa vaihtoehtoa siihen ja Hanineva myös pelaa. Adebowale tavoin palauttaa Haninevalle pallon. Uudestaan Adebowale. Biomi tarjoilee sinne keskustaan. Sarkkinen nyt antaa sitten Hanineva hieman painetta. Ede katkoo tämän Sarkkisen pallon kohti Salimia. Adebowale, no nyt sitten on ehkä Vaajakosken Nurmi, pienet tepposet, Säily, hienosti Säily ohittaa. Adebowale jälleen vahvasti esiin ja pystyy pitämään pallon joukkueella ja nyt mennään sitten oikeaan kaistaan. Hanineva keskustaan, Voikar väliin, sinne iskee Säily, Sarkkinen kumminkin kerkeää purkamaan ennen Säilyä tämän. Tilanne kumminkin jatkuu, Adebowale hakeeko jalkaa vapaaksi, päättää kumminkin pyöräyttää Ukkolalle, joka lähtee nyt kuljettamaan keskustaan, hakee Jibrinia pystyyn, lippu nousee pakottamiseksi tämä Vaajakosken hyökkäyspelaaminen. Jälleen vähän vaikea ratkaisu. Kun painottumalle puolelle pystyisi jatkuvasti Vaajakoski luomaan 1 vastaan 1 tai 2 vastaan 1 tilanteita. Adebowale nyt ohittaa yli verkon ja laittaa sitten Jibrinia pystyyn ja Jibrinilta agropäinää. Siellä ei kumminkaan omia ole. Pelaa Säily, Ukkola kaksikko hyvin yhteen, Adebowale hakee sinne Ibiomille, Ibiomi saako kavennuksen tästä, Ibiomi ampuu, mutta Mikkonen venyttää etukulmasta hienoon torjuntaan. Nyt hienosti rakenneltu hyökkäys vuorostaan vierasjoukkueelta lähtee Ukkolaa Säily hyvästä yhteispelistä, jonka jälkeen Adebowale vapauttaa kokeneen Ibiomin